Pysykää jonossa siellä, ei kiilata. Rouvat, ei tapella sitä leivonnaisesta. 10 ensimmäisellä on vielä kakkuja jäljellä. Loput siellä jonossa, tulkaa huomenna aamulla taas uudelleen. Onko sinunkin hyllylläsi vain murusia jäljellä? Ellei kauppasi käy aivan yhtä sujuvasti, pyydä apua suoramainonnalta. Suomen suoramainontaketjun avulla voit markkinoida koko Suomelle tai kohdistaa viestisi tietyn alueen talouksille. Suoramainonta on tehokas media, joka menee perille asti. Sen vaikutus kestää pitkään ja tulokset ovat mitattavia. Tartu toimeen. Suorakolahtaa.fi